No niin, hyvää iltaa kaikille ja lähdetäänpä nyt tänne Pohjoismaihin välille. Eli laajennetaan sitä perus Suomea vähän ulkopuolelle tuonne. Nyt tässä nyt on jo kertoksen vuosi Suomi, Norja, Tanska, Islanti ja Ruotsi. Eli 5 maata löytyy ja nyt pitää sitten lähteä ehtimään, että missä oltas. Tänne vaikka 6 minuuttia, en kyllä ajatellut tänään käyttää tätä kaikkia aikaa, mutta eikö vaan menoks? Ensimmäinen kohta ainakaan Suomessa oo, vai onko? Ei ollutkaan, rumpee podaa. Nyt tässä on paha, koska ruotsi, norja ja tanska on aika samaa kieli käytännössä. Nyt tässä on vaikeasti erottaa, mikä on mikäkin kieli. Ehkä näistä niinku Islannin ja Suomen erottaa helpoiten niinku tämä joku niistä 3 muusta. Niin voi olla ihan niinku, mutta se voi vähän niinku päätellä, että niinku Norjassa aika paljon semmoinen korkeusero yleensä. Tämä ehkä niinku tällä hetkellä niinku pitäisi sanoa, niin olisi Ruotsi varmasti, mutta ei mulla mitään niinku suuntaa, että missä päin siellä. Mikä Trulsa torppi. Mutta tosissaan tuo Björn viittaa jotenkin Norjaa. Mulle tulee aina mieleen tuosta Norja. Kyllähän Norjassakaan aina ottaa niinku semmoista vuoristoa, että eihän sitä nyt tiedä. Jossa niinku täällä, niin eihän täällä mitään vuoria ole juuri. Ihan tasaista niinku maata. Eli tässä voisi jopa Norjankin heittää niinku tavallaan riskillä. Län. Onko se kuitenkin sitten ruotsiksi tuo? Joku lääni se on. Mutta ihan niinku täyttä maaseutu, ei tarvitse niinku mitään kyllä tulee löytymään täältä. Se on ainakin varma juttu. Mä löydän oikein tuon rajalle, mä hajatan vähän. Korkeus on varmaan aika lailla niinku ok, mutta katsotaan. Aika oli näin alhaalla, joo. 500 kilsaa, se on aika paljon kuitenkin tähän karttaankin, ai saakeli. Ihan niinku näette, ihan keskellä ei mitään. Mulla on Kööpenhaminan lähellä. Ja Malmön lähellä. Ja Ruotsin puolta kuitenkin. Mutta olisipa ollut Norjakin tuossa, ei se niinku mitään. Seuraava. Klaukeri, rupsi, vääken. Joo, selvä. Toruppi. Scrapinkleikker, mitä hittoa? Mitä ne kyljä nämä kaikki on? Tuleeko tänään yhtään tuttua kylttiä? Ei oo tuttu, ei oo tuttu, ei oo tuttu. Siinä on SE, eli Ruotsi. No sentään kun moottoritie löytyy. Nyt joku kyltti hei. Tuolla on tuo iso kyltti, mikä tulee sininen. Varmaan sielläkin on niinku turha matkustaa pitemmälle ees. No joo, mitähän nämä nyt paikat taas on oikeesti? Täällä menee tämä E20 täällä. Tänne on Örebrohon päin, mutta nyt ei oikeastaan mitään kerro, mutta täältä meni niinku varmaan jotenkin meni Norjankin tuo tie. Joo, kyllä Ruotsikin on paskamaa. Sanotaan, että Saksa, mutta kyllä se Ruotsikin yhtä paskaa.
Löytyy KFC:tä ja mäkkäriä löytyy. Jos olet se tie 11 kääntyy tuonne päin. Niin tänne näin, jossa me tässä nyt ollaan varmaan tässä alhaalla taas. Mä niinku oikeastaan niinku mitään näistä niinku tunnistettu. Hamnen on varmaan satama, joo kyllä, mutta pitäisi he auttaa yhtään mitään. Ne tienumerot tässä niinku on. Mä en mene tuohon. Taas oltiin täällä asti, samassa kohdassa kuin äsken melkein. Ei jumalauta nyt. Ihan tässä niinku kaupungin reunalla. No, päästiin vähän lähemmäksi. Ehkä nyt seuraavasti osu suoraan jo kilometrin päähän. No eipä osu kyllä, juu. Ei. Tämäkin voi olla Suomi, mutta epäile, että Suomi on tämä edes. Ei välttämättä ole. Voi olla joo, mutta ei välttämättä ole. Onko tuolla oikeasti on joku kyltti, mitä ihmettä? On se Suomessa. Nyt ollaan kyllä ihan täällä niinku aivan käreissä kyllä. Melkein voisi olettaa Utsjoki. Ihan täällä ihan nupissa. Ei vaan jos täällä alempana, en tiedä missä, mutta jos täällä alempana se on täällä. Ei, mutta joku tämä tiekin, niin ei sit tuommoinen ei kyllä oo. Joo, mielenkiintoinen on kyllä. Mä oon kuitenkin niinku eri suuntaan nämä ihan täysin, eli... No ei se paljon heittänyt, ei se paha ollut. Kato, Tapio nimeltä, hieno paikka sille. Sitten on Kaapin Matti löytyy. Pikkupeura ja... Muttusjärvi. Pro-Pikissä on tämä sama järvi vissiin, sama nimi. Ei se ollut, tuo oli aika hyvä veikkaus. Nyt niin täytyy, että monta jaksoa on mennyt pieleen, mutta nyt oli tuoli hyvä veikkaus. Se tulee nopeasti. No tämäkin on Suomi tai Ruotsi. Veikkaisin Suomeen. En näitä oikeastaan mitenkään erota toisistaan. Nopeasti katsottuna kyllä. Savion tie. Joo, semmonen. Mutta kiva, että nyt saan Suomi-kohtiakin tähän. Tämä on ollut Suomi-Ruotsi-kartta tähän mennessä. Viimeinen kohta ei tullut Norjaa, eikä Tanskaa, eikä Islantia kertaakaan. Mikäs tämä nyt on tämä kylä sitten, missä me ollaan? Ei näytä tutulle, että olisin käynyt täällä ikinä oikeesti. Tästä menee, kun tässä kyläraitti menee. Nyt tullaan. Pavio, Valleojo, Tuusuro, Korso. Joo. Eli joo, jossain täällä me ollaan sitten. Täällä on tämä Korso-paikka, mutta... Tuusula se jossain ympärillä, en tiedä tarkemmin missä, mutta tässä on 2 kilsaa tänne, niin eipä se nyt tarvii miettiä hirveesti. Kato! Mitä jumalauta! Nyt iski ihan randomilla vaan, että ne saisi niinku hyvät pistet, niin 129 metriä, kelppaahan se. Aika kova. No tuulivoimaa. Motarin ramppi tässä on. Tämä ei näytä yhtään Suomelle. Tämä on varmaan Tanska, veikkaisin. Tanskassa on paljon tämmöistä tuulivoimaa minun mielestä ainakin. Onko tasaista aluetta? Suomessa ei niin näytä yhtään suomalaista niin kuin tavallaan liikennemerkki hommaa täällä. Aika varmasti Tanska tämä on kyllä.
No Islanti ei ainakaan tässä niinku turha epäile kyllä. Islanti voit puuttaa Suomen pois. Tällä hetkellä ne kaksi ainakin tiputettu pois. Joku kyltti tässä on. Osti. Mitte. En vielä osaa tostakaan sanoa mitään, mutta edelleen. Tanska asua Bremen. Bremen. Onko se joku paikka? Onko se joku paikka? Niin minusta se on. Ehkä. Tulee varmaan sitä eurotruksi mulle toista mieleen tuo Bremen tai joku tämmönen. En tiedä missä se on, jos on semmoinen paikka. No sama kyltti, siinä toisella puolella. Einfart. Kuitenkin Saksaa tuo. Oliko me niinku niin lähellä rajaa, että täällä puhutaan Saksaa. Joo. Eikös tuo Einfart ole Saksaa? Ihan varmasti on. En tosiaan ymmärrä Saksasta oikeastaan mitään, mutta... Mutenkin samanlaista on niinku tuut... No, Puolan rekka siinä, mutta sen ei kerro mitään. Tämä on just tämmöistä aukeata paikkaa ison tien varrella tavallaan. Ja tämä on kyllä tässä Saksa, niin muista vaan jos tässä rajalla ollaan sitten aika lähellä tätä. No vituuthan me oltiinko. Täällä on Bremen isolla sitten laitettu. Me oltiin Saksassa. Nyt oli vika, nyt oli kyllä virhekartassa sitten. Me pitää nyt täällä olla saakeli. Mutta tuo Bremen, mä asun, se on jotenkin just tai tuttu. Ehdotuksen mulla todissa on se Saksa aika iso alue tässä niin yleinen alue, missä on, se Bremen on siitä tuttu mulle. Mutta ei ihme, kun puhutaan Saksaa, saatana, kun me ollaan Saksassa. Ei jumalautaa. Tämä nyt kartta niin kun pistetään, on taas aika... Se on tosi vaatimaton, kun täytyy sanoa suoraan, että... Vaikka nyt ei ollutkaan Suomen kartta, joka on se varmaan helpoin mulle. On tuo silti huono tulos, ei se mihinkään pääse. Kiitoksia ja anteeksi kaikille, se on heippaa. Ai että kun on hyvä. Ratto! Paskas housusta vaikka, leipä ei odon kautta. Ado!